Kainuun tervareitin vesiretkeilyreitti johdattaa Kuhmon latvavesiltä Sotkamon kautta Kajaaniin yhteensä yli 180 kilometrin matkan, ainutlaatuisen erämaiden ja upeiden järvemaisemien halki. Kainuun tervareitin ensimmäinen etappi on suunniteltu 4 melontapäivän mittaiseksi. Tämä osuus tuo sinut Enätin latvavesiltä Kuhmon keskustaan halki kauniin kainuulaisen erämaan. Reitti tarjoaa monipuolisia mahdollisuuksia majoittumiseen. Ensimmäisen yön voit viettää Lomakylän mökissä ja seuraavat autiotuvissa. Vaihtoehtoisesti voit ottaa mukaan majoitteen ja hyödyntää useita virallisia rantautumispaikkoja, joissa on usein laavu tai kota. Tällä etapilla pääset myös kokeilemaan Vetotaipaleen ainutlaatuisia vetokiskoja. Kainuun tervareitin toinen etappi on suunniteltu kuljettavaksi 3 päivänä, mutta 2 päivässä se on mahdollista. Tämä on reittikokonaisuuden toinen keskimmäinen etappi Kuhmosta Sotkamoon. Tämän etapin leiripaikoiksi on valittu virallisia tulipaikallisia rantautumispaikkoja. Sotkamossa Eskonsaari on hyvä leirintäpaikka, mikäli haluat jatkaa samalla reissulla Vuokatin tai Kajaanin suuntaan. Kainuun tervareitin 3. ja viimeinen etappi kuljetaan Sotkamosta Kajaaniin. Sotkamon sokkeloisilta vesiltä kohti Kajaania kuljetaan Vuolaan Tenetinvirran kautta Isolle Nuasjärvelle. Sen itäpäässä on Vuokatti vaarajonoinen ja länsipäässä Kajaani. Sotkamon ja Kajaanin välisen etapin mitta on 36 kilometriä ja se on jaettu 2 päiväetappiin. Rehiansaari on vain 5 kilometriä ennen Kajaania, mutta tarjoaa runsaasti erilaisia tauko- ja yöpymismahdollisuuksia. Rehiansaaresta melotaan kohti Kajaania Petäisinniskan teollisuusalueen ohitse. Reitin huipennus on Nälkäkanava, joka vie pyörteen tilan kupeeseen. Kainuun tervareitin melontareitti päättyy Kajaanin Kesäniemeen. Tervetuloa melomaan Kainuun tervareitille!